y soy de Cuba. Olen kuubalainen. Y no me gusta hablar de mí cuando predico mucho. En kylläkään tykkää hirveästi puhua itsestäni, kun Me gusta más que el Señor hable de Él por medio de mí. Minusta on parempi, että Jumala puhuu itsestään minun kautta. Pero siempre hay gente que pregunta quién es esa que va a hablar hoy. Y cuando está ahí. Kuitenkin aina ihmisiä kiinnostaa, että kuka täällä tänään puhuu. Y por eso es que quiero presentarme un poquito. Siksi haluaisin esitellä itseäni nyt vähäsen. Durante 20 años casi he trabajado en mi país en la consejería. Olen toiminut siellä hengellisenä neuvonantajana noin 20 vuotta Kuubassa. Y yo sé que cuando se habla de consejería siempre se piensa en una persona que uno viene con un problema. Kun puhutaan neuvomisesta, neuvon antamisesta, niin aina ajatellaan, että tällaisen henkilön vuoksi tulevat problemaattiset ihmiset. Y que entonces espera que esa persona tenga una varita mágica que le dice, haz esto. Ja sitten kuvitellaan, että tällä ihmisellä, joka toimii neuvonantajana, niin hänellä on jonkunnäköinen maaginen keppi, jolla hän sanoo, että tee nyt näin tai tee noin. O haz esto y otro. Tee tätä tai tuota. O no hagas esto. Tai älä tee tuota. Esa no es la consejería que yo doy. Mutta se ei ole sitä neuvon antamista, mitä minä Ni tampoco soy una super ungida. En ole myöskään mikään superhoidettu. De hecho, en los tiempos de consejería, siellä näinä neuvonantoaikoina, niin trato de que la persona comprenda, yritin saada ihmiset ymmärtämään, que tienen la misma posición, että he ovat aivan samassa asemassa que esta servidora dentro del cuerpo, kuin tämä palvelija tämän ruumiin sisällä. Y de hecho, la mayoría de las oraciones no la hago yo. De las oraciones. Ja suurinta osa rukouksista en todellakaan tee minä. Sino que la mayoría de las oraciones la hace la misma persona, vaan se henkilö, jota neuvotaan, hänen que está en necesidad. Ja jolla on tarpeen, se rukoilee. Y casi siempre exploro unas 7 áreas. Yleensä tutkin noin 7 aluetta. Porque son aproximadamente unas 7 áreas diferentes, jotka ovat 7 eri aluetta, en las que las personas suelen venir dañadas, joilla Señor. Ihmiset tulevat, tai näiden alueita, joiden kanssa, tai joilla ihmiset ovat vahingoittuneet, vaurioituneet elämänsä aikana ja tulevat niiden kanssa etsimään apua. Yo misma cuando vine al Señor tuve que pasar por ese proceso. Silloin kun minä itse tulin Herran luo, niin minunkin täytyi käydä läpi se prosessi. Y siempre de esas 7 áreas, ja näistä 7 alueesta, hay por lo menos 3, niin niissä on ainakin 3, que son las que más problemas le suelen causar al cristiano. Ovat niitä alueita, jotka yleensä eniten ongelmia tuovat kristityille. Y la Biblia nos dice, despojémonos de todo peso. Raamattu sanoo, että vapautukaamme kaikesta painolastista. Pero la verdad es que la mayoría de nosotros viene dañado al Señor. Mutta totta on, että suurin osa meistä, kun tulee Herran jalkojen juuri, niin tulee vaurioituneena maailmasta. Con mucho peso dentro del corazón. Ja sydämessä on paljon taakkaa. Y ese peso no nos deja avanzar. Ja se taakka ja paino ei päästä meitä eteenpäin. Y yo sé que muchos guardan dolores por años. Tiedän, että monet säilyvät kipuja sisällään vuosia. Y aun cuando vienen al Señor, ja silloin kun he tulevat Herran luo, y reciben su bálsamo, ja he saavat balsaminsa, lääkkeensä, hay dolores muy profundos. Jäljellä jää semmoisia syviä kipuja. Y hay heridas muy profundas. Ja syviä haavoja. Que Dios quiere sanar, joita Jumala haluaa parantaa. Pero que en muchos casos se necesita, mutta monissa tapauksissa tarvitaan, de que uno puede abrir su corazón a otro miembro del cuerpo. Sitä, että uskova voi avata sydämensä toiselle Kristuksen ruumiin jäsenelle. Sabemos que Cristo es suficiente, es verdad. Me tiedämme, että Jeesus on kyllä riittävä. Pero Él nos creó de una manera mutta hän on luonut meidät sillä tavalla, en que
no nos creó para funcionar como islas, Hän ei luonut meidän niin, että toimisimme saarekkeina, para funcionar aisladamente. yksin ja eristyksissä. Y muchas veces algunas cadenas Ja usein jotkut siteet y algunos dolores que pesan en el alma ja jotkut kivut, jotka vielä painavat siellä sielussa, no permiten eivät, que la persona crezca. eivät päästä ihmistä kasvamaan. Entonces mi trabajo consiste Eli minun työni koostuu siitä tai tulee siitä, en ayudar a la persona, että autan ihmisiä, o más bien Jesús por medio de mí, tai enemmänkin Jeesus kauttani, proporcionarle la verdad que la hará libre tuo esille sen totuuden, joka vapauttaa en determinada área. tietyillä alueilla. Y es difícil, es un ministerio un poco olvidado, el ministerio de la consolación. Tämä lohduttamisen palvelutehtävä on vähän sellainen unohdettu palvelutoimi. Aunque todos hemos sido llamados en el cuerpo para consolar a otros, Meidät kaikki on kutsuttu samassa ruumiissa lohduttamaan toinen toisiamme. no es trabajo de una sola persona. Se ei ole mitenkään yhden ainoan ihmisen tehtävä. De hecho, el Espíritu Santo se llama el Consolador. Pyhä henkeä nimitetään lohduttajaksi. Y en este ministerio Tässä palvelutoimessa he podido prestar mis oídos muchas veces olen voinut usein lainata kuuloani a personas para ihmisille. oír todas las atrocidades Ja olen saanut tai joutunut kuulemaan kaikkia hirveyksiä, por las que han tenido que pasar. joiden kautta nämä ihmiset ovat joutuneet kulkemaan. Es muy difícil entender a alguien On hyvin vaikea ymmärtää sellaista ihmistä, que ha sido violado joka on raiskattu, si uno nunca ha tenido esa experiencia. jos ei ole kokenut koskaan itse sellaista. Es muy difícil entender a alguien maltratado por sus padres On hyvin vaikea ymmärtää sellaista ihmistä, jota vanhemmat ovat kohdelleet huonosti, si uno nunca ha tenido esa jos experiencia. ei itsellä ole ollut sellaista kokemusta. Es muy difícil entender a alguien que ha tenido un padre ausente On vaikea ymmärtää ihmistä, jolla ei ollut isää tai jonka isä on ollut aina poissa kuvioista, si uno no ha tenido esa jos experiencia. ei itsellä ole ollut sitä samaa kokemusta. Es muy difícil entender a los abusados verbalmente, On vaikea físicamente, ymmärtää sellaisia ihmisiä, joita on verbaalisesti tai fyysisesti käytetty hyväksi, si uno no ha tenido esa jos experiencia. ei itse ole käynyt läpi näitä kokemuksia. Por eso fue que nuestro Salvador mismo Siksi meidän vapahtajamme itse, tuvo que ser vejado, niin hänen täytyy käydä läpi näitä asioita. tuvo que ser incomprendido, Niin hänkin joutui kohtaamaan ymmärtämättömyyttä, por sus propios hermanos incluso. jopa omien veljensä Tuvo taholta. que ser maltratado, Häntä kohdeltiin huonosti, fue también torturado, häntä kidutettiin, no fue comprendido häntä ei ymmärretty. cuando buscaba consuelo Silloin kun hän de sus amigos, ystäviltä, no podría recibir ese consuelo. hän ei saanut sitä lohdutusta. En el Salmo 69, por ejemplo, Psalmissa 79, el profeta hablando acerca de los sufrimientos kun profeetta siellä puhuu kärsimyksistä, que el Mesías iba a sufrir, joita Messias tulisi kohtaamaan. dice de manera profética, busqué consoladores, Niin siellä sanotaan profeetallisesti, minä etsin lohduttajia, mas no los hallé. mutta en löytänyt heitä. Entonces es un criterio bastante difundido dentro del pueblo de Dios, Jumalan kansan keskellä on tällainen käsitys, es que cuando uno recibe a Cristo, että kun ihminen ottaa Jeesuksen vastaan, eso es suficiente. se riittää jo. Es verdad que Cristo lo es todo, On totta, että Jeesus on kaikki, pero en Cristo mutta hänessä Dios nos ha provisto también del cuerpo. Jumala on suonut meille myös ruumiin. Tenemos tres armas muy poderosas Meillä on 3 hyvin voimallista asetta,
que es la palabra, Jumalan sana, que es el Espíritu henki, dentro nuestro meidän sisällämme, sydämessämme. y que es el cuerpo. Ja sitten tämä Jeesuksen ruumis, Y necesitamos estas tres cosas. Me tarvitsemme näitä kolmea asiaa. Ni podemos estar sin la palabra, Emme voi olla ilman Jumalan sanaa, ni tenemos vida sin el Espíritu, eikä meissä ole elämää ilman pyhää henkeä. ni vamos a disfrutar de la vida abundante Emmekä voi myöskään nauttia runsaasta elämästä, si estamos separados del cuerpo. jos me elämme erillämme Kristuksen ruumiista. Y muchas personas que guardan su sufrimiento por mucho tiempo Ja monet ihmiset, jotka säilyvät niitä sisäisiä kipujaan pitkän aikaa, terminan pensando, he lopulta pensando, ajattelevat, ¿qué es lo que está mal conmigo? että mikä tämä on, miksi minulla on niin huono olo. Algo tiene que haber mal conmigo, Minussa on jotain vikaa, porque el enemigo de nuestras sillä almas sielun vihollinen quiere que pensemos haluaa, että ajattelemme, que nosotros somos el problema. että me itse olemme se ongelma. Quiere que pensemos que nosotros, Se haluaa, que tú, quiere que pienses que tú y que yo että sinä ja minä ajattelisimme, no servimos. että meistä ei ole mihinkään. Pero la verdad es que Cristo Että Jeesus vino a morir por nosotros. tuli kuolemaan meidän puolestamme. Y Dios quiere levantar el ministerio de la consolación dentro de la iglesia. Jumala haluaa myös nostaa esiin tämän lohdutuksen palvelutoimen seurakunnan sisällä. Y, por ejemplo, si nosotros vemos, me gusta mucho el Evangelio de Juan. Pidän paljon Johanneksen evankeliumista. De hecho, en mi país, Siellä omassa maassani, con casi 40 grados de temperatura, missä on noin 40 astetta, mucho calor, kovin kuuma. en una casa sin aire acondicionado, Siellä sellaisessa mökissä, jossa ei ollut ilmastointia, muchas veces cerraba las ventanas y las puertas suljin usein ikkunat ja ovet y me tenía que quedar solamente en ropa interior ja olin sitten vain ihan alusvaatteisillani. para decirle al Señor, yo quiero que tú me hables en este libro. Jouduin pyytämään Herralta, että puhu minulle tämän kirjan kautta. En muchas porciones de la Escritura, pero especialmente el libro de Juan, el Evangelio de Juan. Niin Jumala puhuu Raamatun kautta yleensä, mutta hän puhui minulle erityisesti Johanneksen evankeliumin kautta. Porque notaba que era un evangelio Huomasin, että se oli sellainen evankeliumi diferente. erilainen. El lenguaje de Jesús, Jeesuksen sus kielikäyttö, prédicas, hänen saarnansa es diferente en Juan. ovat vähän erilaisia Johanneksen evankeliumissa. De hecho, ni siquiera cuando hizo milagros, Juan dice, hizo milagros, Johannes ei kommentoi sitä, että Jeesus teki ihmeitä, sino dice, hizo señales. vaan hän sanoi, että Jeesus teki merkkejä. Yo pudiera dar una prédica muy profunda, Voisin saarnata hyvin syvällisesti porque me gustan las cosas difíciles, tästä aiheesta, koska pidän tämmöistä vaikeista sobre aiheista. todos aquellos pasajes que no sé por qué ni los teólogos ni los comentarios bíblicos responden. Varsinkin haluaisin käsitellä aiheita, joita tämmöiset raamattuoppaat ja teologit eivät selvitä ja joihin he eivät vastaa. Pero hoy seguramente no voy a tener tiempo para mucho. Mutta siihen minulla ei varmasti ole aikaa. Pero con este tiempo mi intención es Mutta nyt tällä hetkellä aikomukseni ja haluni on poderles estimular un poco voida innostaa teitä vähän, a que investiguen en la palabra. että tutkisitte sanaa. Y yo decía, ¿por qué este hombre tiene un lenguaje diferente? Minä kysyin itseltäni, että miksi tällä miehellä on erilainen kielenkäyttö, siis Johanneksella. ¿Y por qué se le llama el discípulo amado? Ja miksi häntä kutsutaan rakastetuksi opetuslapseksi? ¿Y por qué aquellos pasajes que vienen allí en Mateo Ja miksi ne raamatun kohdat, jotka ovat Matteuksen evankeliumissa, sobre no equivocarse ni en un punto? siitä, ettei erehtyisi edes yhdessä kohtaa. Porque puede decir ser mandado al infierno
jotta ei joutuisi helvettiin. Por ejemplo, si dices raca a tu hermano, que significa necio, Jos sanot esimerkiksi veljääsi hulluksi, estás condenado al infierno. niin sinut on tuomittu helvettiin. Si miras a una mujer Jos katsot naista, y eres casado olet naimisissa y miras a una mujer ja katsot naista para codiciarla, himokkaasti, estás condenado al infierno. niin sinut on tuomittu helvettiin. Y hay montones On paljon asioita, de observaciones semmoista havainnointia, que se hacen los evangelios sinópticos. joita synoptiset evankeliumit esittävät. Mateo, Marcos, Lucas, Matteus, Markus ja Lukas. que se les llama sinópticos porque tienen una misma visión, Niitä kutsutaan synoptisiksi, koska niissä on sama näkemys. tienen una misma óptica, enfocan Mm. el ministerio de Jesús desde una misma óptica. Ne katsovat Jeesuksen palvelutyötä ja tehtävää samalta näkökannalta. En cambio, Juan Mutta eikä Johanneksen evankeliumi. tiene expone otro lenguaje, Siinä on erilainen kieli, otra prédica de Jesús toisenlainen saarna Jeesuksesta y una relación ja sellainen suhde, muy dulce sellainen suloinen, pehmeä con aquellos que están sufriendo suhtautuminen niihin, jotka kärsivät, y con los pecadores. siis syntistä kohtaan. Y vemos, hay algunos pasajes que no los recogen los otros evangelios, como por ejemplo Joitakin kohtia siellä Johanneksen evankeliumissa, joita ei ole muissa evankeliumeissa. Esimerkiksi aquella mujer que fue sorprendida se kertomus naisesta, joka yllätettiin en el acto mismo del adulterio. aviorikoksesta. Y también está el pasaje de la mujer samaritana. Sitten on myös kertomus samarialaisesta naisesta. Aparecen solo allí. Ne ovat vain tässä Johanneksen evankeliumissa. Y Mateo empieza con la genealogía, Matteus aloittaa evankeliuminsa Jeesuksen sukuluettelolla, pero Juan mutta Johannes comienza aloittaa con un versículo precioso ihanalla jakeella, que tiene un paralelismo tremendo con Génesis 1:1. joka liittyy ensimmäiseen Mooseksen kirjaan En el principio era el verbo, Alussa oli sana, el verbo era con Dios, sana oli Jumalan luona, el verbo era Dios. sana oli Jumala. Y ahí empieza a hablar de ese Dios como creador, al igual que en Génesis Ja 1:1. siinä jakeessa Johannes aloittaa puhumaan Jumalasta luojana, niin kuin ensimmäinen Mooseksen kirja. Y un día comprendí, Eräänä päivänä ymmärsin, mientras estaba nuevamente estudiando este asunto, kun taas kerran tutkistelin tätä sanaa, tätä samaa asiaa. por qué esos 4 evangelios, Miksi nämä 4 evankeliumia, o específicamente los sinópticos, tai varsinkin nämä synoptiset evankeliumit, difieren mucho del evangelio de Juan. ovat niin erilaisia, mitä Johanneksen evankeliumiin tulee. Es que Juan fue el que más captó la visión Johannes oli se, joka parhaiten sai otettua kiinni siitä näystä, de Jesús como Dios, siis Jeesuksesta Jumalana. como Dios que tomó forma de hombre Jumalana, joka otti ihmisen muodon y por amor a nosotros ja rakkaudesta meihin vino a morir tuli en nuestro lugar kuolemaan meidän puolestamme. y vino a ministrar a nuestras Ja necesidades. tuli hoitamaan meidän tarpeitamme. Y nosotros debiéramos tener esa visión también, Meilläkin pitäisi olla tämä näky, porque nos concentramos mucho a veces en los mandamientos koska me keskitymme usein käskyihin y condenamos. ja tuomitsemme. Y es más, a veces no ayudamos a mostrar el camino de la liberación Ja vielä enemmän emme aina osoita tätä vapautuksen tietä a aquellos que están sufriendo. niille, jotka kärsivät. Y si buscan en casa, pueden tener después esa tarea, pueden
Si quieren, a partir del capítulo 5 de Mateo, por ejemplo, Jos haluatte myöhemmin tutkistella esimerkiksi Matteuksen evankeliumia kappaleesta 5 eteenpäin, de ahí en adelante estudiar esos pasajes que yo les digo, voitte tutkistella niitä kappaleita, jotka annan teille. el sentido es este. Tarkoitus on, että Si ustedes, jos te, el Jesús está hablando a aquellos que estaban tratando de que la ley se guardara en todos los puntos. Jeesushan puhui niille, jotka halusivat, että laki täytetään aivan jokaisessa kohdin. Y no reconocían que el autor, Eivätkä tunnistaneet sitä, että lain tekijä, que el autor de la vida, elämän tekijä, elämän luoja, pero quien fue quien dio la ley, joka antoi lain, estaba allí delante de oli ellos. siellä heidän edessään. El sentido, y por eso son diferentes estos evangelios, Sen tähden nämä evankeliumit ovat erilaisia keskenään. el sentido es aquellos Ja, que quieren justificarse según la ley, ja ne, jotka haluavat vanhurskauttaa itsensä lain mukaan, lain perusteella, aquellos que creen jotka uskovat, que algún día että jonain päivänä van a poder estar delante de Dios voivat olla Jumalan edessä en base a sus obras. omien tekojensa perusteella. Yo les tengo este mensaje. Minulla on heille tämä sanoma, No pueden violar la ley ni en un punto. ette voi silloin rikkoa lakia yhdessäkään kohdin. No basta solamente con no adulterar, Ei riitä se, ettei tee aviorikosta, no llegar a cometer el acto como tal, de una manera, no, tener un contacto físico. No basta con eso. Si te quieres justificar según la ley, Jos haluat oikeuttaa, vanhurskauttaa itsesi lain mukaan, ni siquiera puedes con el pensamiento, jamás. et voi edes ajatuksessa koskaan Pecar. tehdä syntiä. Y si quieres guardar la ley Ja jos haluat säilyttää lain, totella lakia, y creerte que puedes estar delante de mí, ja uskoa, että voit olla delante de mí, es como el mensaje de Dios para nosotros, delante de mí. La tienes que guardar de manera tal que jamás te equivoques. sinun täytyy silloin pitää tämä laki niin, että et koskaan erehdy. Y el plan de Dios era un plan diferente. Mutta Jumalan suunnitelma oli toisenlainen. La buena noticia es, Hyvä uutinen on se, la ley es buena, että laki on todella hyvä. como dice la carta a los Gálatas, como dice la carta a los Gálatas. Paavali sanoo Galatalaiskirjassa, La ley es buena, laki on hyvä, pero no te da poder mutta se ei anna sinulle voimaa, para que la puedas guardar. jotta voisit myös pitää sen. En cambio, Mutta Jesús mismo, Jeesus itse, quien no violó la ley ni en un punto, joka ei missään kohdin rikkonut lakia, porque dijo que vino a cumplir la ley, sillä hän sanoi, että hän tuli täyttämään lain. vive dentro nuestro Hän elää meidän sisällämme, meidän sydämessämme, para hacernos andar en sus obras. jotta hän auttaa meitä kulkemaan hänen teossaan. Y quiere sanar tus memorias. Hän haluaa parantaa myös sinun muistikuvasi, muistosi. No es enterrar tus memorias, Ei sinun tarvitse haudata muistojasi. porque si cuando limpias la casa no escondes la basura debajo del tapete. Silloin kun peset talosi puhtaaksi, siivoat talosi, niin et pane roskia sinne maton alle. Hay que sacarla. Roskat viedään pois. Y si tienes una herida en tu cuerpo Ja jos sinulla on haava kehossasi, ruumiisasi, y no le das tratamiento por etkä hoida sitä mucho tiempo, pitkään aikaan, se va a infectar niin se tulehtuu. y esa herida purulenta Ja se haava alkaa mätiä, no va a sanar nunca. eikä se parane koskaan. Y Dios quiere que cada uno de nosotros seamos consoladores Jumala haluaa, että me kaikki olisimme lohduttajia. en lugar
de condenar. sen sijaan, että tuomitsemme toinen toisiamme. Es precisamente en el Evangelio de Juan que Jesús se nos dice Juuri siellä Johanneksen evankeliumissa Jeesus sanoo meille, que la ley että laki no fue dada por medio de Moisés, se annettiin Mooseksen kautta, pero la gracia mutta armo y la verdad ja totuus vinieron por medio de Jesucristo. tulivat Jeesuksen kautta. Y era Dios mismo Ja hän oli Jumala itse, viniendo. joka tuli. Y por eso vemos que cuando él habla con la mujer samaritana, Ja me näemme, kun hän puhuu tämän samarialaisen naisen kanssa, él no la condena, ei hän tuominnut naista. no dice que está bien lo que hace, Ei hän sanonut, että nainen tekee huonosti tai pero él que ve el corazón mutta hän, joka näkee sydämen, la conoce tunsi naisen. y le dice, bien has dicho, Ja hän sanoi, että oikein sinä sanoit. 5 maridos has tenido 5 miestä sinulla on ollut. y el que tienes ahora no es tu marido. Ja se, joka sinulla on nyt, ei ole sinun miehesi. Pero aún así, ella fue la predicadora Mutta näin tästä naisesta tuli saarnaaja. que fue del pozo de Jacob Se saarnaaja, joka lähti sieltä Jaakonin a la kaivolta ciudad kaupunkiin. y le dijo a aquellos hombres, Ja sanoi kaikille siellä oleville, vengan que he visto a alguien tulkaa katsomaan, olen que tavannut yo heidän, creo que es el Cristo. jonka uskon olevan Messian. Y Rahab la ramera, Ja Rahab Porto, yo convertida, yo decía, pero ¿cómo puede ser que esta mujer esté en el capítulo 11 de los Hebreos? ihmettelin silloin, kun olin vasta uskon tullut. Porque yo no podía entender. En voinut ymmärtää, että Cuando yo estaba convertida, yo decía, ¿cómo es posible miten voi olla mahdollista, que esta mujer esté aquí presente että tämä nainen, hänestä kerrotaan täällä hebrealaiskirjeessä 11, en el capítulo 11, que es el capítulo de la fe, joka on nimenomaan uskon donde están los kappale. héroes de la fe, donde están reflejados jossa luetellaan kaikki uskon sankarit. los héroes de la fe. Uskon sankarit. Tendemos mucho a juzgar Meillä on sellainen taipumus kovasti tuomita por afuera, ulkonaisten seikkojen perusteella, superficialmente, pinnallisesti. y muchos llevan el dolor Ja monet kuljettavat sisällään tuskaa. que aun cuando son nuevas criaturas, Että vaikka he ovat jo uusia luomuksia, se les sigue recordando su pecado antiguo. he muistelevat edelleenkin niitä vanhoja syntejä. Y muchos llevan el dolor Ja monet kantavat tuskaa sisällään, que se les estigmatiza, joka painautuu ikään kuin semmoisena stigmana heidän sydämessä. se les pone un título Ja sille annetaan jopa titteli. y se les discrimina también a veces. Se les discrimina Ja joskus a personas, algunas personas, por lo que han sido en su pasado. ja näitä ihmisiä stigmatisoidaan ja heille pannaan leimoja siitä, mitä he ovat aikaisemmin olleet. Pero Dios quiere usar personas Mutta Jumala haluaa käyttää ihmisiä, que puedan ponerse en el lugar de otro, jotka osaavat laittaa itsensä toisen tilanteeseen, toisen sijaan, que puedan meter sus pies en los zapatos de otros jotka voivat ikään kuin laittaa jalkansa toisen kenkiin y que puedan decir, ahora yo comprendo. ja jotka osaavat sanoa, että nyt minä ymmärrän. Y cuando estaba recién convertida, Silloin kun olin vastaan uskon tullut, recuerdo que yo decía, Señor, yo te quiero servir, muistan sanoneen Herralle, että haluan niin palvella sinua. yo quiero que tú me uses para consolar a otros. Haluan, että sinä käytät minua lohduttamaan toisia. Y entonces leí una frase, Sitten luin sellaisen fraasin, si quieres jake, ayudar a otros, jos haluat auttaa toisia, prepárate para sufrir, niin valmistaudu kärsimään. porque si no, ¿cómo vas a comprender Sillä miten voit ymmärtää toisia, si no sufres? jos et ole itse kärsinyt? La Biblia dice que no cantes canciones Raamattu sanoo, että älä laula lauluja al corazón afligido,
kärsivälle sydämelle, murheelliselle sydämelle. Que el que canta canciones al corazón afligido Se, joka laulaa lauluja murheelliselle sydämelle, es como el que echa vinagre sobre el jabón on niin kuin sellainen, joka heittää etikkaa saippuaan. o como el que quita la ropa Tai sellainen, joka vie vaatteet en medio del frío. toiselta kylmän keskellä. Y si no sufres, Ja jos et kärsi, ¿cómo puedes comprender al que sufre? miten voisit ymmärtää sellaista, joka kärsii? Nuestro gran sumo sacerdote, Meidän suurin ylimmäinen pappimme, por cuanto sufrió, sen tähden mitä hän kärsi, aprendió la obediencia, hän oppi kuuliaisuuden, pero no solamente aprendió la obediencia, mutta ei vain kuuliaisuutta, sino que puede comprender, vaan myös sen, että hän voi ymmärtää. puede comprender cuando eres tentado, Hän voi ymmärtää sen, kun sinua kiusataan. puedes comprender cuando te sientes solo, Hän ymmärtää myös yksinäisyytesi. puedes comprender cuando no tienes un hombro en quien apoyarte. Hän ymmärtää sinua myös silloin, kun sinulla ei ole olkapäätä, mihin nojata. Y Dios ha dado el cuerpo Jumala on antanut ruumiin, para que sean los oídos de Él, jotta se olisi hänen kuulonsa, hänen korvansa, para que sean los ojos de Él, että se olisi hänen silmänsä para que sean los brazos de Él. ja että se olisi hänen sylinsä, hänen käsivartensa. ¿Cuántos nunca han recibido un abrazo sincero, Kuinka monet eivät koskaan ole saaneet sellaista vilpitöntä halausta, a menos durante el acto sexual? edes Hay algunos que solo han recibido abrazo en el acto sexual, en la relación sexual. No reciben un abrazo desinteresado. ihmisiä, jotka eivät koskaan ole saaneet sellaista halausta, johon ei liittyisi jotain vaatimusta. Muchos anhelan ese tipo de abrazo Ja monet ihmiset kaipaavat sellaista halausta syleillä. y cuando no se lo dan, Ja silloin kun he eivät sitä saa, van a buscarlo a veces en el sitio equivocado. he lähtevät joskus hakemaan sitä väärästä paikasta. Aquella mujer que fue sorprendida en el acto mismo del adulterio Nainen, joka löydettiin aviorikoksesta tai otettiin kiinni aviorikoksesta, pasó una vergüenza terrible joutui kärsimään hirveän häpeän. y Jesús sabía lo que ella estaba sintiendo. Mutta Jeesus tiesi, miltä naisesta tuntui. Y fue algo injusto, Ja se oli jotain epäoikeudenmukaista. porque lo que la ley decía era Sillä laki sanoi, ambos debían ser traídos, että molemmat olisi pitänyt tuoda esille. porque que yo sepa una persona no puede adulterar Ei sola. nainen voi tehdä yksin aviorikosta. Si fue sorprendida en el acto del adulterio, tenía que haber allí presente un varón. Oli myös läsnä miespuolinen henkilö. Sin embargo, Jesús no la condenó. Mutta Jeesus ei tuominnut tuota naista. Le dijo, ¿dónde están los que te Vaan condenaban? hän kysyi, että missä ovat ne, jotka sinut tuomitsivat. No, no están, Señor, Nainen sanoi, että ei heitä näy, eivät he ole tässä. ni yo te condeno. Ja Jeesus sanoi, että minäkään sinua tuomitsen. Y muchos, los que estudian crecimiento, saben, los que estudian crecimiento de las sellaiset iglesias, henkilöt, jotka tutkiskelevat, opiskelevat seurakunnan laajenemista, saben que si una persona tietävät, että jos yksi ihminen que viene dañada tai ihminen, joka tulee vahingoittuneena, no vaurioituneena, encuentra un amigo eikä löydä ystävää, de profundidad, syvällistä ystävää seurakunnasta, es muy probable que se vuelvan atrás. on hyvin tavallista, että tällaiset ihmiset palaavat takaisin maailmaan. Porque para sentirse solo no hay que estar solo. Koska tunteakseen itsensä yksinäiseksi, niin ei tarvitse olla yksin. Puede ser que haya mucha gente a tu Olla, alrededor, että ympärilläsi on paljon ihmisiä, pero no tengas intimidad verdadera con nadie. mutta sinulla ei ole kenenkään kanssa sellaista läheistä suhdetta. ¿Y qué cosa es tener intimidad? Ja mitä tämmöinen läheinen suhde sitten tarkoittaa? Que si estoy triste, Että jos olen surullinen,
pueda decir, estoy triste. voisi sanoa jollekin toiselle, että olen surullinen. Jesús lo hizo. Jeesuskin teki näin. Él dijo, mi alma está triste Hän hasta sanoi, la että muerte. sieluni on murheellinen kuolemaan saakka. Pero qué difícil cuando tú dices, estoy triste. Mutta miten vaikeaa onkaan, kun sanot, että olet surullinen, murheellinen. Y te dicen, no te preocupes, Sí, que sí. el problema tuyo es pequeñito, el de Jesús fue más grande. Jos sinulle silloin sanotaan, että älä nyt välitä, että sinun ongelmasi on pieni, Jeesuksen ongelma oli paljon suurempi. O eso que tú estás pasando no hay nada en comparación con lo que yo he pasado. Tai sanotaan ihmisille, että no se, mitä sinä nyt käyt läpi, niin ei se ole mitään verrattuna siihen, mitä minä olen joutunut käymään läpi. De hecho, lo que produce el sufrimiento Se, mikä varsin tuottaa kärsimystä, no es solamente lo que te ha sucedido, ei ole vain se, mitä sinulle on tapahtunut, sino cómo te ha hecho sentir. vaan se, että minkälaiseksi se on saanut sinut tuntemaan olosi. El que es violado, Sellainen henkilö, joka on raiskattu, lo que llora no es haber sido violado. ehkä hän ei itke sitä, että hänet raiskattiin. Lo que llora es que se le haya tratado indignamente. Vaan hän itkee sitä, että häntä on kohdeltu epäarvollisesti. Lo que llora es que se le haya ultrajado como si no tuviera ningún valor. Hän itkee sitä, että hänen on tehty väkivaltaa ikään kuin hänellä ei olisi lainkaan ihmisarvoa. Lo que llora es que se siente hasta sucio. Se, että hän itkee, on se, että hän tuntee itsensä likaiseksi. Cuando tus amigos no te comprenden, Silloin kun ystäväsi eivät ymmärrä sinua. lo que lloras es Se, mitä itket, on se, que te juzgan että he tuomitsevat sinut. sin darte la oportunidad Ilman, että antavat sinulle tilaisuuden. de que, sin darte la oportunidad de oírte primero, Ilman, että he kuuntelevat sinua ensin. de ponerse en tu lugar, Sinua, he eivät laita itsensä sinun paikallesi, sinun tilanteeseesi. de llorar contigo. He eivät itke sinun kanssasi. El Señor dijo, llorad con los que lloran, Herra sanoo, että itkekää itkevien kanssaan. pero no podemos llorar con ellos Mutta emme voi itkeä heidän kanssaan, si no nos ponemos en su lugar. jos emme laita itseämme heidän Y entonces paikalleen. es muy fácil On hyvin helppoa al enemigo de nuestras almas meidän sielun vihollisellemme venir y susurrarte, tulla silloin huiskimaan korviisi. tú no sirves, Sinusta ei ole mihinkään. es la misma historia, Taas sama tarina. es la misma antigua historia. Se on se sama vanha tarina. Nadie te ama, Kukaan ei rakasta sinua. tú no tienes valor para nadie. Ei sinulla ole arvoa eikä väliä kenellekään. Y ayer una persona me contaba Eilen eräs henkilö kertoi minulle de un gitano que tiene, un hombre gitano, que tiene ministerio eräs romaniveli, jolla on palvelutoimi entre las mujeres. naisten keskellä. Y él estaba predicando un día Ja hän saarnasi eräänä päivänä y hacía preguntas a las mujeres presentes. läsnä olevilta naisilta Y preguntaba, ¿qué tú piensas de esto? ja kysyi heiltä, että mitä sinä tästä ajattelet. Y algunas querían hablar Ja jotkut halusivat sitten vastata. y volvía a preguntar a otra, ¿y tú qué Ja piensas? sitten hän kysyi eräältä toiselta, että no mitä sinä sitten ajattelet. Entonces había una calladita allá en el fondo Ja siellä oli yksi nainen penkkelivin takana hiljaa, que no se mostraba interesada en hablar. joka ei osoittanut olevansa kiinnostunut puhumaan. Y él le dijo, bueno, ¿y tú qué piensas? Ja silloin tämä veli kysyi tältä naiselta, että mitä sinä ajattelet? ¿Qué tú opinas? Mikä on sinun mielipiteesi? Y ella dijo, a mí nadie nunca me ha preguntado qué Hän yo sanoi, pienso. nainen sanoi, että ei minulta kukaan ole kysynyt koskaan, mitä minä ajattelen. Porque a veces, Koska joskus, para sentir dolor, jotta voi tuntea tuskaa, no es necesario solo que te insulten. ei ole tarpeellista se, että sinua loukataan. El insulto mismo puede ser que te ignoren Loukkaus on siinä, että sinut jätetään täysin vaille huomiota. o que otros tomen
determinaciones por ti. Tai että toiset tekevät päätöksiä sinun puolestasi. Y por ejemplo, hay niños On esimerkiksi lapsia, que ya desde pequeñitos jotka aivan pienestä lähtien se han acostumbrado a que ellos son un cero a la izquierda. olemaan aivan näkymättömiä, merkityksettömiä. El Señor quiere que en la iglesia Herra haluaa, että seurakunnassa el cuerpo suyo hänen ruumiinsa, seurakuntaruumis, sea un instrumento de sanidad para otros. olisi tervehtymisen väline toisille. Por experiencia sé Tiedän kokemuksesta, que las iglesias están llenas että seurakunnat ovat täynnä de personas ihmisiä, que tienen muchos dolores dentro. joilla on paljon sisäistä tuskaa. Esa es una de las, yo decía que examinaba 7 áreas, Sanoin, että olen tutkinut 7 aluetta. pero dentro de esas 7 áreas Mutta hay una 7 alueen sisällä on yksi, que es de la que más Satanás aprovecha. on sellainen, jota saatana käyttää kaikkein eniten hyväkseen. Y es la que tiene que ver con los dolores Ja se on se, jolla, emocionales se on se alue, joka koskettaa meidän sisimpiä tunteitamme. provocados por traumas, maltratos, etc. Traumoista, traumoja ja sitten tämmöistä huonoa kohtelua, jota olemme saaneet osaksi. O por ignorancia, por ignorar a una persona. Tai sitten meidät on täysin ylikatsottu, meitä ei ole huomattu. Y qué frustrante es venir a alguien y decir, ¿por qué Dios ha hecho esto? Miten turhauttavaa, kun joku tulee kysymään, että miksi Jumala on toiminut näin. Y que diga, Vähän a Dios sanotaan, no se le pregunta por qué, sino para qué. Jumalalta kysytään miksi, vaan mitä varten. Y en un momento de frustración, Sillä tällaisena turhautumisen hetkenä, de tristeza, murheen hetkenä, una persona necesita dar rienda suelta a su ihmisen dolor. täytyy voida antaa murheilleen ja tuskalleen valta. Y eso fue lo que hizo Job. Näin Jobkin toimi. Empezó a decir, Hän aloitti sanoa, ojalá hubiera muerto el día en que nací, olisinpa kuollut päivänä, jona synnyin. porque su situación era dolorosa. Sillä hänen tilanteensa oli niin tuskallinen. Pero más doloroso fue aún Mutta se tuli vielä tuskallisemmaksi. cuando los amigos que supuestamente venían a consolarle Hänen ystävänsä, joiden olisi pitänyt tulla lopettamaan häntä, comenzaron a juzgarle alkoivat tuomita häntä. y finalmente terminaron diciéndole, tú algo debes haber hecho Ja lopulta sanovat hänelle, että sinä olet varmasti tehnyt jotain pahaa, cuando Dios te ha mandado esa plaga. kun Jumala on lähettänyt sinulle tällaisen vitsauksen. Y sin embargo, Kuitenkin el propio Salvador nuestro, meidän vapahtajamme itse, aún con todo y siendo Dios, vaikka oli Jumala, expresó su dolor. hänkin ilmaisi tuskansa. Lo hizo delante de los hombres Hän teki sen ihmisten edessä, cuando dijo, mi alma está triste hasta la muerte. kun hän sanoi, että minun sieluni on murheellinen kuolemaan saakka. Pero lo hizo también delante del Padre. Mutta hän teki sen myös Isän edessä. Al principio de convertida siempre traté de, cuando oía que a Dios no se le pregunta por qué, sino para qué. Silloin alussa, kun olin vasta uskoon tullut ja kuulin sanottavan, että ei Jumalalta kysytä, että miksi, vaan mitä varten. Traté de poner en práctica Yritin panna sitä käytäntöön, esto. Pero vi que mutta sitten huomasin, cuando estaba muy triste, että silloin kun olin hyvin surullinen, de mi boca no salía, ¿para qué, Señor? ei minun suustani lähtenyt tätä, mitä Sino, varten, ¿por Herra, qué millä has tarkoituksella. permitido esto? ¿Por Vaan qué? miksi olet sallinut ¿Por tämän? qué tengo que sufrir Miksi minun esto? täytyy kärsiä tämä? Pero descubrí de repente Mutta sitten yllättäen keksin, cómo Jesús mismo dijo, miten Jeesus itsekin sanoi, Elí, Elí, lama sabactani, que traducido es, Padre, Padre, ¿por qué me has Isä, abandonado? miksi hylkäsit minut? Hay algunas, cuando una persona está sufriendo, no quiere Kärsii, explicaciones ei racionales. hän halua järkeviä selityksiä.
no quiere que le den una explicación Ei hän halua mitään selitystä, comprensible. sellaista ymmärrettävää Cuando una selitystä. persona que está sufriendo dice, ¿por qué llorando? Silloin kun kärsivä ihminen kysyy, miksi itkien, Solamente está dando salida a sus emociones. hän vain päästää vapaaksi tunteensa. Y por eso, bueno, yo decía que el Evangelio de Juan es diferente Siksi sanon, että Johanneksen evankeliumi on erilainen, porque nos viene a mostrar un Dios vivo, sillä se osoittaa meille elävän Jumalan, lleno de verdad, joka on täynnä totuutta pero lleno de misericordia, ja myös armoa, laupeutta, que está interesado en tu vida, joka on kiinnostunut sinun elämästäsi, que está interesado en mi vida, minun elämästäni, que está interesado en tu sufrimiento joka on kiinnostunut myös kärsimyksestäsi, y que quiere ministrar a tu sufrimiento joka haluaa auttaa hoitaa sinun kärsimyksestäsi por medio de otros toisten kautta, que están dentro del cuerpo jotka kuuluvat samaan seurakuntaruumiin. y para que tú también Ja jotta sinä myös puedas consolar después a otros ajallasi voisit lohduttaa toisia. con la misma consolación Sillä samalla lohdutuksella, con que hemos sido consolados por jolla Dios. meitä Jumala on lohduttanut. Pidámosle al Señor que nos ayude Pyydetään Herralta, a tener oídos että receptivos, hän antaa meille kuulevat a korvat, llorar con el que llora, jotta itkisimme sen kanssa, joka itkee, a ser los brazos de Él olemaan hänen sylinsä, hänen käsivartensa aquí en la tierra, tähän maan päällä. porque muchos necesitan un abrazo. Sillä monet tarvitsevat tällaista halausta. Esto por arribita es casi que una introducción, Tämä oikeastaan oli vasta tällä introduktiojohdanto, pero quería animarles a que primero pensar mutta haluan kannustaa teitä, que el ministerio de la consejería no es solamente decirle a una persona tienes que hacer esto ja o no osoittaa tienes que teille, hacer että esto. ei tämä neuvomisen palvelutehtävä ole vain sellainen, jossa sanotaan, että sinun täytyy tehdä näin tai et saa tehdä noin. Y que es cierto que en la Biblia tenemos todas las Ja respuestas, totta on, että Raamatussa meillä on vastaukset kaikkeen, pero que el Señor también quiere que seamos, cuando vengamos y nos reunamos mutta como Herra cuerpo, haluaa myös, että kun me kokoonnumme yhteen seurakuntaruumiina, podamos tener intimidad. meillä voisi olla sellainen läheisyys toinen toistemme kanssa. Y si alguien después tuviera alguna pregunta o quisiera comentar algo, Jos jollakulla on simplemente joku kysymys tai haluaa kommentoida jotain, niin yo estaré disponible. minä olen käytettävissä. Señor me bendiga. Herra, se teille siunatkoon.